Maksaa. Minä maksan. Sinä maksat. Hän maksaa. Me maksamme. Te maksatte. He maksavat. Säästä. Minä säästän. Sinä säästät. Hän säästää. Me säästämme. Te säästätte. He säästävät. Katsoa. Minä katson. Sinä katsot. Hän katsoo. Me katsomme. Te katsotte. He katsovat. Juoda. Minä juon. Sinä juot. Hän juo. Me juomme. Te juotte. He juovat. Syödä. Minä syön. Sinä syöt. Hän syö. Me syömme. Te syötte. He syövät. Saada. Minä saan. Sinä saat. Hän saa. Me saamme. Te saatte. He saavat. Voida. Minä voin. Sinä voit. Hän voi. Me voimme. Te voitte. He voivat. Myydä. Minä myyn. Sinä myyt. Hän myy. Me myymme. Te myytte. He myyvät. Tuoda. Minä tuon. Sinä tuot. Hän tuo. Me tuomme. Te tuotte. He tuovat. Olla. Minä olen. Sinä olet. Hän on. Me olemme. Te olette. He ovat. Hymyillä. Minä hymyilen. Sinä hymyilet. Hän hymyilee. Me hymyilemme. Te hymyilette. He hymyilevät. Opiskella. Minä opiskelen. Sinä opiskelet. Hän opiskelee. Me opiskelemme. Te opiskelette. He opiskelevat. Luulla. Minä luulen. Sinä luulet. Hän luulee. Me luulemme. Te luulette. He luulevat. Tulla. Minä tulen. Sinä tulet. Hän tulee. Me tulemme. Te tulette. He tulevat. Kuulla. Minä kuulen. Sinä kuulet. Hän kuulee. Me kuulemme. Te kuulette. He kuulevat. Nousta. Minä nousen. Sinä nouset. Hän nousee. Me nousemme. Te nousette. He nousevat.
pestä, minä pesen, sinä peset, hän pesee, me pesemme, te pesette, he pesevät. Panna, minä panen, sinä panet, hän panee, me panemme, te panette, he panevat. Mennä, minä menen, sinä menet, hän menee, me menemme, te menette, he menevät. Pura, minä puren, sinä puret, hän puree, me puremme, te purette, he purevat. Surra, minä suren, sinä suret, hän suree, me suremme, te surette, he surevat. Halutta, minä haluan, sinä haluat, hän haluaa, me haluamme, te haluatte, he haluavat. Herätä, minä herään, sinä heräät, hän herää, me heräämme, te herätte, he heräävät. Siivota, minä siivoan, sinä siivoat, hän siivoaa, me siivoamme, te siivoatte, he siivoavat. Pelata, minä pelaan, sinä pelaat, hän pelaa, me pelaamme, te pelaatte, he pelaavat. Osata, minä osaan, sinä osaat, hän osaa, me osaamme, te osaatte, he osaavat. Lainata, minä lainaan, sinä lainaat, hän lainaa, me lainamme, te lainatte, he lainavat. Tarvita, minä tarvitsen, sinä tarvitset, hän tarvitsee, me tarvitsemme, te tarvitsette, he tarvitsevat. Valita, minä valitsen, sinä valitset, hän valitsee, me valitsemme, te valitsette, he valitsevat. Häiritä, minä häiritsen, sinä häiritset, hän häiritsee, me häiritsemme, te häiritsette,
he häiritsevät. Vanheta, minä vanheneen, sinä vanheneet, hän vanhenee. Me vanhenemme, te vanhenette, he vanhenevat. Lyhetä, minä lyheneen, sinä lyhenneet, hän lyhenee. Me lyhennemme, te lyhennette, he lyhenevät. Valeta, minä valeneen, sinä valeneet, hän valenee, me valeneemme, te valenette, he valenevat.